No niin, eli tässä on sähkömoottorisarja tämänhetkisellä säädin versiolla. Käydään läpi pikaisesti tämän kytkentään pari asiaa, eli malliltaan tuommoinen CNL 48VM45A. Eli perushomma, kytketään akulta päävirrat 48 volttia säätimelle. Sieltä saadaan päävirta, toki sitten moottorin HAL-anturi ja 3 vaihetta on ihan selkeä homma tuossa. Sitten mulla on kaasukahava kytkettynä tänne väriin, punainen, musta, viheriä. Kaasukahavalle menee 5 voltin jännite ja palautuu sitten viheriä pitkin signaalijännite takaisin säätimelle. Ja mitäs muuta tää tarvitsee? Eli nyt mulla on täällä irtoliitokset suoraan plusnavasta liitoksen kautta sitten tänne herätejännitteeseen. Ja nyt kun laitetaan heräte yhteen, eli virtalukko on asentoon, niin saadaan säädin niin sanotusti käynnistymään. Nyt on johot yhdessä ja yhteys on suoraan punaiseen tuolta 48 voltista. Tällä hetkellä kaasukahavalla säädettäessä ei tapahdu mitään, eli tarvitaan lisäksi kuittaus violettiin johtoon. Ja violetti on tämmönen joku jarrusignaali, ja tähän kun annetaan 48 voltin kuittaus, sen jälkeen antaa käynnistyksen niin kuin tapahtuu. Nyt on signaali käytetty jännitteensä. Eli vaatii toimijakseen tai käynnistyäkseen vielä kuittauksen tuohon violettiin johtoon 48 volttia. Ja sitten pakki saadaan päällekkö harmaaseen kytketään maadotus. Eli harmaa on maadotettuna pakiin ja silloin se pyörittää toiseen suuntaan moottoria noin 30% nopeudella. Semmonen kytkentä tähän säätimeen liittyen.